Yksi vaan jäi. Santun olisi pitänyt antaa ne. Ei oo mun paperi. No ei järjestä. Onko nää järjestyksessä? Onko nää oikeassa järjestyksessä?
Aika hienon kuulosta ja hienon näköistä. Kiva nähdä teidät kaikki täällä. Tervetuloa Mega-alaiviltaan tänne Kokkolan baptistiseurakuntaan. Mä oon Kivelän Juho ja tässä mun vieressä on Houseband et Amanda. Se johtuu siitä, että Housebandin kaikki muut jäsenet on Pietarsaaresta ja Amanda on täältä meiltä Kokkolasta. Tsempit Amandalle. Kiitti. Ei. Tää on ihan huikea. Meillä oli pari viikkoa sitten nuorten leiri ja tämä kokoonpano ynnä muut palveli siellä kyllä ansiokkaasti. Teit hyvin tänään, kun tulit paikalle. Mä uskon, että Jumalalla on sulle tänään asiaa, meille asiaa. Ja miksi mä uskon niin? Meillä on tänään vierailemassa Eero Haarala, kertoo itsestään hieman enemmän hetken päästä. Ja sitten on Mertsi Kuusisto ja Joel Lindeman pyytänyt veliä laulamaan ja todistamaan ja kertomaan, miten Jeesus on heidän elämäänsä tai Mertsi elämää muuttanut. On aina hieno kuulla siitä, miten Jumala muuttaa ihmisen elämää ja se on tänäänkin mahdollista. Sun kohdalla, meidän kaikkien kohdalla. Jumala voi kääntää synkimmät vaikeudet kirkkaaksi auringonpaisteeksi. Niin kuin tänään nähdään ulkona, aika hieno keli. Mutta tehdään niin, että rukoillaan, pyydetään siunausta tälle illalle ja sen jälkeen bändi jatkaa vielä toisella laululla. Kiitos Isä siitä, että saadaan kokoontua sun nimessäsi tänne rukoushuoneelle, Jeesus. Pyydetään, Herra, että puhu meille. Herra, puhu meille niin, että me ymmärretään, Herra. Ei jotain kaanaan kieltä tai jotain kaukaista, jotain hebreaa, vaan Isä, sinä tunnet meidät, koska olet luonut meidät jokaisen, Isä. Puhu sellaista kieltä, Jeesus, Eeron kautta, Mertsin kautta, näiden laulujen kautta, Jeesus, että me ymmärretään, mitä sinä haluat meille sanoa, mitä sinä haluat meille puhua, Isä. Kiitos siitä, että sinä olet Jumala, joka tuli ihmiseksi, lähestyy ensin meitä. Me uskotaan, että sen tähden sinä tänäkin päivänä haluat lähestyä meitä jokaista, Isä. Puhutella henkilökohtaisella tasolla, Isä. Kutsua meitä, rohkaista meitä ottamaan niitä uskon askeleita, seuraamaan sinua, Jeesus. Kiitos siitä, että sä oot tänään elävä Jumala ja sun pyhä henkesi on täällä läsnä meidän kanssa, Isä. Siunataan, Herra, tämä ilta, pyydetään, Herra, lauluille, todistukselle ja, Herra, tuolle puheelle, Jeesus, sinun, Herra, voittelua ja siunausta, Isä. Aamen. Olkaa hyvät. Tosiaan. Juho meitä jo vähän esittelikin tässä, mutta mä ajattelin, mä lähden esittelemään meidän tätä Housebandia Pietarsaari plus Amanda komppaniaa ihan, koska Housebandin kautta mä tapasin nämä ihmiset. Houseband on Mega-alaivista joskus aikoinaan tavannut ja syntynyt ja se on lisääntynyt porukalla. Meillä on pianossa Dimitri täällä. Meillä on täällä kitarassa Joni Kaipio ja bassossa Eetu Kaipio. Ja meillä löytyy rummuissa, meillä on Santtu. Ja sitten täällä meillä löytyy myös Samppa, Samuel myös nimeltään. Ja Veera on tässä näin, ihana Veera. Ja sitten Kokkolasta Amanda. Lähdetään vielä ylistään tässä tutulla ykköbiisillä ja lähdetään siitä sitten jatkaan tästä vielä. Sun läsnäolosas mun sydän huokaisee. Ei kaltaista soo, ei kaltaista soo. Ja arkuus pelko vaihtuu sun täyteytes. Ei kaltaista soo, ei kaltaista soo. Kohtaa mua taas, Jumala.
Sun läsnäolossas mun sydän huokaisee. Ei kaltaista soo, ei kaltaista soo. Ja arkuus pelko vaihtuu sun täyteites. Ei kaltaista soo, ei kaltaista soo. Kohtaa mua taas, Jumalani, sun rakkautes on voimani. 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 Sun rakkautes on voimani. Mä menen tänne. Tuolla on pari kokispulloa tuolla standilla, niin ei mahu läppäri sinne. Mulla on teille haaste. Tää on illan vaikea hetki. Tämän jälkeen helpottaa kaikki. Ja pääsiäinen on niin trulleilta jäi jotain virpomatta, niin täällä on hyvät palkinnotkin tänään. Eli kilpailutiedossa, eikä tarvitse viitata, jos haluaa vastata, vaan se, joka huutaa koviten ja kenen äänen mä satun kuulemaan, niin se saa palkinnon, jos vastaa oikein. Ehkä täytyy huomata, että varmaan täällä on kameroita, ilta kuvataan, jottei tämä jää vaan pienen porukan huviksi. Päästään jakamaan tätä ilosanomaa myös muille ruutujen äärellä. Semmoinen kommentti, että kuvaaminen päätetään sitten, kun Eero on puhunut, joten ei tarvitse miettiä, että mitä sen jälkeen tapahtuu, että näkyykö netissä, vaan kuvaus päätetään siihen sitten. Mutta mulla on, katsotaanpa saanko mä toimia. Yleensä nämä ei toimi silloin, kun niiden pitäisi. Juurikin näin. Ei se mitään. Otetaan uusi yritys. No. Pannaanpa tuosta pois ja uudestaan päälle. Oi että. Mä kokeilin tämä äsken, se toimii. Tehdäänkö näin, että paksat on sieltä hetkeksi. Mä koitan ottaa uudestaan yhteyden tuohon. Ei. Menee 2 minuuttia. Kilpailun tarkoitus on siis, mulla on täällä on sanoja, Raamatun henkilöitä, mutta siinä on probleema, että niissä on kirjaimet sekaisin.
teidän tehtävänä on arvata, että kenestä on kyse. Ja vastausvuoroa ei tarvitse odotella, vaan saa huutaa sieltä ääneen. Noin. Eikö se ole näin, että jos sulla on läppärissä tai kännykässä tai autossa vikaa, niin yleensä ensimmäinen neuvo, mitä korjaajat sanoo, että onko sä koittanut käynnistää se uudestaan. Se on monesti meillä hengellisessäkin elämässä, että jos sulla on jotain pielessä, niin hyvä vinkki on se, että hei, että palappa sinne alkuun uudestaan, että missä sä lähit poistumaan siltä hyvältä tieltä, että palappa sinne kohtaan, niin saatat löytää se oikean tien jälleen. Mega Alive, sanavisa, tässä ei ole mitään vielä, tuo ihan meidän slogan, mutta ensimmäinen sana-arvoitus tulee tässä. Oi, Miika. Simon Pietari. No niin, nyt te muutkin pääsitte kärryille. Ja sovitaanko niin, että jos on saanut karkkia, niin ei saa enää huutaa uudestaan. Että jää muillekin. No niin, ootteko valmiina? No niin, siellä. Aika hyvin menee perille tänään. Joo. Jeesus Nasaretilainen. Ootteko valmiina? Yläkerrassa myös. Oikein. Pontius Pilatus. Seuraava tulee tässä. Herodes Suuri. Sieltä se tuli. No niin, 2 jäljellä. Kenet tekee mieli lakua? Tulee tässä. Oikein. Ja viimeinen, en tiedä onko tämä vaikein, mutta se on tässä. Nyt Eero ei muistanut sääntöjä. No niin, hyvä. Yes. Tehdäänpä näin, että mulla jää näitä yli, niin heitetään sinne, tuonne, sinne. Lentääkö yläkertaan asti? Hyvä. Kiitos. Nyt me saadaan toivottaa meidän ensimmäiset vieraat tervetulleeksi, Mertsi ja Joel. Olen pyytänyt teiltä 4 laulua ja Mertsin todistus ja saatte koota paketin niin kuin parhaaksi koette ja näette. Ja yleisölle nauttikaa. Oikein hyvää päivää. Ja miksi päivää? Kurikkalaiset sanoo aina päivää, vaikka keskellä yötä, se on semmoinen sanonta. Terveisiä teille kaikille Kurikasta. Kun kuulitte, mä oon tosiaan Kuuston Mertsi. Hän on Lindemanin Joeli. Ja tässä lauletaan muutamia hengellisiä lauluja ja todistan jossain vaiheessa, eli kerron uskoon tulosta, niin kuinka se on tapahtunut ja milloin. Mutta mennään tähän alkuun tämän laulun nimi on, että Korkein onni on. Vähän tämmöinen nopeampi laulu. Ja niin kuin yleensäkin mä tapaan sanoa hengellisessä musiikissa, niin keskittykää niihin sanoihin, mistä siellä lauletaan, niin tuutte ymmärtämään, että miksi nämä on niin kuin hengellisiä lauluja, mitä lauletaan. Niin se tärkein mulle on, en rakkauttasi vaihtaa voisi parempaa. Niin sä tärkein Jeesus on,
ilman sua tyhjää kaikki oisivat. Tiedän mä sen, jolla voisi ihminen, onnellinen täällä maassa varjojen. Korkein onni on lähellä Jumalaa, korkein autuus on saada olla omanaan, kätkettynä Jeesukseen, Isän rakkauteen. On siinä kaikki mitä tarvitsen, korkein onni on, korkein onni on, kätkettynä Jeesukseen, Isän rakkauteen. On siinä kaikki mitä tarvitsen. Tärkein mulle on, en rakkauttasi vaihtaa voisi parempaa. Niin, sä tärkein Jeesus on, ilman sua tyhjää kaikki oisivat. Tiedän mä sen, jolla voisi ihminen, onnellinen täällä maassa varjojen. Korkein onni on lähellä Jumalaa, korkein autuus on saada olla omanaan, kätkettynä Jeesukseen, Isän rakkauteen. On siinä kaikki mitä tarvitsen, korkein onni on. Jeesukseen, Isän rakkauteen, on siinä kaikki mitä tarvitsen. Korkein onni. Niin se ei ole sellaista onnellisuutta, että se aina olisi kasvoilla oleva hymy, tai sellainen, että jatkuvasti vain nauraa hekottaisit, vaan korkein onni Jeesuksessa on sitä, että kun tietää, on pelastusvarmuus, tietää, että on rukoillut syntisen rukouksen, saanut kokea pelastuksen uudesti syntymisen ihmeen, josta puhutaan, niin se onnellisuus laskeutuu tänne sisimpään, ja totta kai välillä itkettää ja välillä on surullista, mutta se sisäinen onnellisuus ja varmuus pelastuksesta pysyy siellä, ja sen takia se on korkeinta onnia. Raamatussa sanotaan onnellisuudesta semmoista sanaa kuin autua, se on ylionnellisuutta. Tämä seuraava kappale on semmoinen, mitä mua jännittää laulaa täällä nyt tosi kovasti, koska tämä on täältä seurakunnasta joskus, kun on katsonut jotakin ohjelmaa, mä oon sen sieltä kuullut ja kirjoitellut sanoja siitä ja sitten lauleskellut tätä laulua. Ja Joelin kanssa tänään, kun näitä lauluja mentiin läpi, niin Joeli vielä viime hetken muutoksia teki, että kuule, ei ne sanat noin mene. Että ja mä en edes tiedä, onko tämä tämän kappaleen nimi, kun mä oon tähän kirjoittanut, mutta tämä on tämmöinen kuin Uudelleen. Moniko tietää jo, mikä kappale on kyseessä? Okei, no joo, mä en tiedä, onko tämä tämän kappale. Kyllä, pitää paikkaansa. Mä hintaa, kuinka pitkä on matka, tälle tielle mä astelin. Vain sun äänesi kuulin, kutsusi tunsin, sinua seurasin. Taakse jäi kaikki vanha, syntini taaka, verelläs puhdistin. Vierineet on vuodet, mutta uskollisuutes ei muuttunut ole milloinkaan. Nyt sun rakkauttas julistan, sua seurata tahdon. Kaikkeni annan uudelleen, vain kutsusi tähden. Valmis on seikkailu.
ystävät jättäis, perhe mut hylkäis, en luotasi käänny pois. Minä juoksuni juoksen, kunhan perille pääsen, tuon kruununi päähäni saan. On kaikki sen arvoista, sua seurata tahdon. Kaikkeni annan uudelleen, vain kutsusi tähden. Valmis on seikkailuun uudelleen ja uudelleen. Ei tää maailma, ei kuolema, mua rakkaudestasi voi erottaa. Sua tarvitsen, sinut valitsen, luotas Jeesus on löytänyt tarkoituksen. Olet kaikkeeni, turvapaikkani, ketä pelkään oot mun puolellani. Sua palvelen, kanssas taistellen, ja voiton viet uudelleen. Sua seurata tahdon, kaikkeni annan uudelleen, vain kutsusi tähden. Valmis on seikkailuun uudelleen ja uudelleen. Timi, mä tiedän, että sä haluat siunauksia, niin tuon mulle vähän vettä. Joo, mä oon 31 vuotta nuori ja 18-vuotiaana, kiitos, joo, tää vähän niinku hengellinen olotila tällä hetkellä, ihan tää. Varmaan tossa pysyy. 18-vuotiaana mä oon tullut uskoon. Ja mä oon antanut elämäni Jeesukselle, tullut uskoon hyvinä päivinä. Mun elämässä ei silloin ollut mitään, ei oikeastaan mitään sillä tavalla negatiivista. Mä olin rakentanut elämäni urheiluun ja musiikin varaa ja jonkun verran olin saavuttanut suosiota tuolla sekulaarimusiikin puolella ja elätin itseni sieltä musiikkimaailmasta. Ja tangomarkkinoillakin kävin siellä lauleskelemassa ennen uskoontuloa ja kaikki mun elämässä oli sillä tavalla ihan hyvin. Ja kuitenkin sitten tuona 2011 vuonna kesällä me pelataan nuorten kanssa jalkapalloa Kurikan alakentällä, urheilukentällä. Ja kesken tuon pelin, ilman mitään, että siinä olisi kukaan uskovainen huudellut mitään raamatullisia lauseita mulle tai mitään muuta vastaavaa, niin kesken tuon pelin mä aloin kokemaan mun sisäisessä maailmassa, että mä ymmärrän tänä päivänä, että se oli Raamatun paikka, mutta mun sisäisen maailman ajatuksiin nousee tämmöinen lause, että Mertsi, mitä hyötyä on siitä, vaikka sä voittaisit itsellesi koko maailman, jos sun sielu kärsii vahingon. Ja mä aloin punnitsemaan mun elämää sillä tavalla, että no mitä hyötyä silloin on, että vaikka mä olisin joku julkisuuden henkilö ja mulla olisi hetken päästä hienot autot ja oikein hyvä talo, missä mä asuin ja muutenkin kaikki olisi hyvin ja olisi mainetta ja kunniaa. Mutta sitten kun mun elämä kuitenkin, mä en tiedä kuinka kauan mä saan olla tässä ajassa elää mun elämää, niin mitä tapahtuu kun mä kuolen? Ja mä aloin ymmärtämään, mun täytyykin rakentaa sellaisen elämän varaan, sellainen testamentti itselleni, että kun mä kuolen, niin mihinkä mä menen sen jälkeen. Ja mä olin kuullut uskovilta ja uskon asioita, Raamattuakin tiesin jonkun verran. Ja mä ymmärsin siinä, kun mä pelasin siinä, että Jumala, Jeesus kutsuu mua nyt luoksensa. Tuo peli loppuu, sitä pelistä ei tullut yhtään mitään. Istun autoon, ketään ihmistä ei ole paikalla, lähden ajamaan Kurikasta Jalasjärvelle, se matka on noin 20 kilometriä.
autossa, ilman kenenkään ihmisen läsnäoloa. Mä tein sen ratkaisun. Välillä laitoin jopa silmiä kiinni, kun ajelin siinä autolla, että sillä lailla pikkusen toisella silmällä katsoin. Ja rukoilin, että Jeesus, jos sä oot todellinen, muuta mun elämä. Anna mulle mun synnit anteeksi. Mä haluan uudesti syntyä ylhäältä Jumalan lapseksi. Uskoa Raamatun evankeliumin niin kuin se on kirjoitettu. Ja mä oon edelleen aika hoikka, silloin mä olin vielä vähän hoikempi. Mutta mä tunsin, kuinka mun yltä nostettiin jotakin tosi painavaa. Ja mä tunsin vasta siinä hetkessä, että mitenkä painava se synnin taakka on ollut mun elämäni yllä vasta silloin, kun se nostettiin pois. Ja mä ymmärsin, vaikka mä ollut mikään suuri syntinen, en mikään väkivallan tekijä, en käyttänyt päihteitä paljonkaan, aika vähän, jos puhutaan nyt tämän maailman mittarista, mikä on paljon ja vähän. Ja koin olevani sillä tavalla hyvän elämän eläjä, mutta siitä huolimatta mä olin syntinen. Sain siinä hetkessä uudesti syntyä ylhäältä Jumalan lapseksi. Joidenkin aikojen päästä sain Pyhän Hengen kasteen, mistä Raamattu puhuu. Menin Raamatun mukaiselle upotuskasteelle, liityin seurakuntaan, lähdin palvelemaan Jumalaa. Ja näihin vuosiin mahtuu paljon. Niihin mahtuu nyt sitä, että kyllä siellä välillä on itketty. Sillä välillä on ollut tosi vaikeita tilanteita. Niin kuin ymmärrän, että jos nuorena antaa elämänsä Jeesukselle, niin ei se tarkoita sitä, että nyt loppuelämä on se lyhyt tai pitkä, että elettäisiin missään sellaisessa olotilassa, vaan kyllä ne kaikki elämän raadollisuus ja kaikki elämän olosuhteet tulee koskettamaan meitä. Totta kai Jumala pystyy varjelemaan, mutta elämä on tässä ajassa elettävä. Aina joskus se sattuu. Mutta on myös niitä hetkiä, kun mä oon saanut kokea Jumalan valtakunnasta sitä, että kun mä oon niissä vaikeissakin tilanteissa, niin kuin Raamattu sanoo, hän on hyvä paimen, niin se hyvän paimenen korostus on korostunut niissä hetkissä mun elämässä, kun mä oon ollut vaikeassa tilanteessa. Mä oon huomannut, vaikka ympärillä on tosi vaikeaa, hankalaa, sisäistäkin maailmaa raastetaan, niin hyvä paimen on mun kanssa. Ja mä tiedän sen, että mulla ei ole mitään hätää, sillä mun elämä on rakennettu Jeesuksen varaan. Ja sen takia me ollaan tänäänkin täällä ja julistaa Jumalan sanaa, että sen takia tämä seurakuntakin on tänään täällä, että mahdollisimman moni ihminen saisi kokea tässä ajassa sen, että saa kohdata Jeesuksen ja elämä saa muuttua, saa tulla kirkkaasti uskoon. Se on ollut mun elämäni valinnoista, mitä tässä elämässä on tehnyt valinta. Se on ollut mun paras valinta. Mä en kadu sitä. Musta ei tunnu siltä, että mä olisin menettänyt jotakin, vaikka nyt vertaan nyt sitä, että ei välttämättä ole niin julkisuuden henkilö tai eläisi aina niin hienoissa autoissa tai taloissa, jos ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Mutta mulla on paljon arvokkaampaa. Mulla on se, että niin kuin tuossa Niinakin laulussa sanottiin, että sen kruunun päähän. Se on paljon enempi ja paljon tärkeämpi kruunu on se, kun Raamatussa sanotaan, että on se katoamaton kruunu, kuin se, että jos tangokuninkaalle laitetaan se kruunu, joka on hetken komia siinä. Mutta sitten kun tämä aika päättyy, niin ei sitä mukaan saa. Mutta mulla on jotakin, mitä mä tiedän, mulla on pääsylippu täällä sisällä. Sitten kun mä joskus kuolen tai Jeesus tulee hakemaan omansa pois, niin mä otan heti sen lipun. Täällä, mä oon sun lapsesi, mä kuulun tuohon joukkoon ja sitten lähdetään tuulia pilviä ja mennään taivaaseen Jumalan luokse. Siinä on mun todistus lyhyesti, kuinka mä oon tullut uskoon ja miten mun elämä on muuttunut. Mennään tää on vähän ylistyspohjainen laulu, tämmöinen kuin ikuisesti. Mä pyydänkin tämän laulun aikana, niin se, joka oot uskossa, niin rukoile, keskity ja mieti sitä, että sä oot tänään, vaikka ei sun silmät näe, niin sä oot Jeesuksesi edessä. Ja hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja se, joka tänään et ole uskossa, niin ajattelepa niin, että vaikka siinä mielessä koettele Jumalaa, lähesty häntä, anna hänelle mahdollisuus yhden askeleen verran, niin hän ottaa kaikki ne muut askeleet sun luokse ja saat kokea, kuinka Jumala on hyvä. Yö itki murheissaan, ei noussut aamukaan, kun vapahtaja maailman kaatui. Vuodatti verensä oksemme ristillä, kirousten kaikki paino yllä. Viimeinen henkäys
taisteltiin, kuolema haastettiin, helvetin kaikki voima murtui. Maa alkoi järkkyä, kivi vieritettiin pois, hänen rakkauttaan ei voitu kukistaa. Missä olet, kuolema, ylös noussut kuningas, nujersi sinut täysin. Hän aina kirkastettu on, hän aina koroitettu on, ikuisesti ylös noussut. Herra elää, Herra laulan. Herra, mä ylistän sua tässä hetkessä, mä palvon sua, mä koroitan sun nimesi, Herra. Halleluja, joka on korkein ylistys sinulle. Herra, näillä lahjoilla, Herra, tänään kun musiikin kautta sua palvellaan, soittain ja laulaen, me ylistetään sua maan ja taivaan luoja. Herra, sinä olet aina kirkastettu Jumala. Maa alkoi järkkyä, kivi vieritettiin pois, hänen rakkauttaan ei voitu kukistaa. Missä olet, kuolema, ylös noussut kuningas, nujersi sinut täysin. Hän aina kirkastettu on, hän aina koroitettu on, ikuisesti ylös noussut. Herra elää, Herra Tuo kohta, mikä meni vaan vähän korkealle, tuo Herra elää, niin justiin viime rukouskokouksessa jotakin mainitsin siitä, kun olette kuullut varmaan lauseen, että Jeesus elää. Niin mietipä oikeasti, mitä se tarkoittaa, että kun me kuitenkin tiedetään, että ristiintyöstä on se noin 2000 vuotta, niin on aika sillä tavalla uskonhenkistä sanoa, että Jeesus elää. Mutta niin se vain on. Jos me mentäisiin katsomaan sinne hautaan, niin se olisi tyhjä ja hän on ylös noussut ja hän on lähettänyt puolustajan Pyhän Hengen. Ja me tiedetään, seurakuntia on perustettu, me tiedetään, että Jeesus elää. Viimeinen laulu, nyt lauletaan vähän matalempaa. Ja tämä on Allan L. Mäntyniemen teoksia jostain ehkä 70-80-luvulta, mutta valtavan hieno hengellinen kappale. Hiljaisna saavun ristisi luokseen, uhrias katson vaieten. Tähteni aivan kuolemaan puit, raskaana painoi syntini. Elämän annoi, tuska
tuskani kannoit. Siksi sua kiitän, Jeesukseni. Syntini poistit, kun aukaisit taivaan. Haavoihisi kätkeydyin. Itkien hiljaa haavojas katson. Vuotaa viel veri tähteni. Syömmeni aivan avoin on sulle. Täyttäköön henkes elämäni. Elämän annoit, tuskani kannoit. Siksi sua kiitän, Jeesukseni. Syntini poistit, kun aukaisit taivaan. Haavoihisi kätkeydyin. Haavoihisi kätkeydyin. Amen. Morjes. On oikeasti aika mahtavaa olla täällä. Mä en ole ikinä käynyt tässä kirkossa. Mun nimi on Eero Haarala ja mä oon sanonut itsestäni, mä oon tullut 11-vuotiaana uskoon lasten leirillä. Ja mä voi hyvällä syyllä sanoa tämmöiseksi hunaja marinoiduksi helluntai-broileriksi. Joo. Ja tää Kokkola on mulle äärimmäisen tärkeä paikkakunta. En ole sekuntiakaan asunut täällä. Ei ole kyse siitä. Mutta täällä on tapahtunut mun elämässä merkittäviä asioita. Aikoinaan tuolla Villa Elbassa pidettiin sellaisia nuorisopäiviä, elpailuja. Sitten on lähes 1 miljoona vuotta aikaa, ainakin minusta tuntuu siltä. Ja oli jo vähän aikaisemmin tavannut mun nykyisen vaimoni Oulaisissa, missä mä oon kotoisin. Ja sitten oltiin elpailuissa ja olikohan se vuonna 98, kun ruvettiin sitten siellä seurustelemaan. Eli Kokkola on ihan hyvä paikka. Joo. Ja sitten toinen semmoinen merkittävä asia, mikä liittyy tässä baptisteihin aika väkevällä tavalla. Mä oon ollut naimisissa kohta 25 vuotta baptistilähtöisen naisen kanssa ja on ollut mahtavaa. Joo, näin se toimi. Hienoa olla oikeasti täällä ja hienoa oli kuulla velin laulua ja velin soittoa, aivan mahtava kombo. Ja on muitakin tuttuja, Markusta ja Miikaa ja sitten näitä jeppisläisiä. Joo, mä oon saanut olla tuolla Larsmo 15:llä monena vuonna opettamassa ja johtamassa leiriä, keittämässä soppaa ja milloin mitäkin. Ja näköjään ihan on hyvin käynyt, ei ole mitään fataalia tapahtunut. Se on hieno kuulla. Ja oli hieno kuulla tällaisia Jeesusta korottavia lauluja. Ihan mahtavaa. Koska tänään mä aion puhua teille Jeesuksesta.
Kun Jeesus tuli mun elämään oikeastaan mun äidin kautta, joka oli tullut uskoon silloin, kun hän on odottanut mua, silloin 70-luvun puolenvälin paikkeilla ja sitten vienyt aina seurakunnan juttuihin mukaan jo pienestä lähtien, niin tämä Jeesus on näytellyt mun elämässä aina merkittävää osaa. Mä oon saanut tehdä Jumalan valtakunnan työtä, saanut olla seurakunnissa lähinnä lapsi-, teini- ja nuorisotyössä aina sieltä vuodesta 2002 suurin piirtein sieltä havinoilta lähtien tuolla Oulaisissa aloitin ja sieltä eri vaiheiden jälkeen sitten päätynyt Kangasniemelle asumaan ja tällä hetkellä teen työtä tuolla koulumaailmassa koulupastorina Keski-Suomen alueella. Ihan tämmöisenä pienenä kuriositeettina vaan, niin mä on vitsit. Tehdäänkö semmoinen sopimus, mä teen näitä oppitunneilla aina, että jos täältä tulee ääntä, niin sieltä sun vastaavasta kapistuksesta ei tule ääntä. Mutta mut saa aina keskeyttää, mutta se vaatii sen, että sä nostat sen luulla vahvistetun nahkaläpyskän ilmaa rohkeasti, ja mä sitten täydellä diktatuurilla päätän, että saat se puheenvuoro vai ei. Onko tää ok? Joo, hyvä, jes. Loistavaa. Hyvä. Vitsit, kuri pitää olla. No ei. Viime vuonna ihan mä tilastoin kaikki mun koulukäynnit ja oppilaskontaktit, niin 2800 oppilasta sain tavata viime vuonna. Ja se on ihan hieno juttu. Keski-Suomessa tämä tapahtui. Ja on mahtava tavata aina uusia nuoria, uusia lapsiryhmiä ja muuta. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että meillä on aivan fantastinen koulumaailma. Ihan mieletön koulujärjestelmä. Mahtavat oppilaat, nuoret on hienoja, nuoret voi pääsääntöisesti hyvin, vaikkakin pahoinvointia esiintyy ja entistä rankemmin. Kaikki mielen pahoinvointi ja muu päihteet tiettyä osaa koskettaa rankemmin ja rankemmin, kun taas hyvinvoiva nuoriso voi entistä paremmin. Eli siinä on semmoista vahvaa polarisaatiota näkyvissä ja tavallaan semmoinen keskikaista on kaventunut. Mutta se, mikä mä haluan nostaa erityisesti esiin, on meidän rakkaat opettajat. Muistakaa rukouksia opettajakuntaa. He on ansainnut kaiken meidän tuen, niin kuin nyt viimeaikaisista tapahtumistakin tiedetään. Ei ole helppoa. Siellä kun keskustelee opettajienkin kanssa, opettajien huoneissa ja muissa, niin mä oon tullut heidän suureksi faniksi tässä vuosien ja vuosikymmentenkin aikana. Mutta nyt mennään itse aiheeseen. Mäkin haluan, koska täällä on nostettu Jeesusta esiin niin voimakkaasti, niin puhua teille Jeesuksesta. Tämän toivottavasti tiiviin ja ymmärrettävän pienen saarnan tarkoituksia oikeastaan on kaksi. Ensinnäkin se, että jos sä jotkut koet tällä hetkellä kytkeytyväsi tällaiseen persoonallisuuteen kuin Jeesus, koet, että ihan samalla tavalla kuin Mertsi täällä todisti, että voit nostaa sen matkalipun ylös, että joo, mä lähden tohon junaan mukaan. Jos sä tunnistat tämän itsessäsi, tunnistat sen tietynlaisen pelastusvarmuuden, uudesti syntymisen ihmeen itsessäsi, niin mä toivon, että tämän saarnan jälkeen sä tiedät muutaman syyn vielä lisää, miksi sä haluat jatkaa huomenna, ylihuomenna ja aina siihen hetkeen asti, kun tulee se tilanne, kun viimeisen kerran tarvii Jeesukselle sanoa, että mä seuraan sua. Eli joko kuoleman rajalla tai sitten kun hän tulee hakemaan omansa pois. Sitten toinen iso asia on tässä se, että jos sä et tällä hetkellä tunnista tätä kytköstä, et tunnista sitä Jeesusta, josta nämä uskovaiset täällä puhuu, ja sulla on semmoinen väikkyvä ajatus, että mitähän mulle mahtaa kuoleman jälkeen tapahtua. Saanko mä mennä sinne Jeesuksen luokse, Jumalan valtakuntaan, vai onko mun paikka joku muu, jota Raamatussa kuvataan myöskin helvetiksi. Ja tämä saarnan tarkoitus olisi antaa sulle syy lähteä seuraamaan Jeesusta. Mä uskallan väittää näin, niin kuin tämän saarnan aikanakin tulee ilmi. Jokainen, joka kuulee sanoman tästä Jeesuksesta, joka on kaikki synnit kantanut, kaikki meidän pahat teot, ja hänessä on kaikki syy sille, miksi me saadaan kaikki anteeksi ja miksi meillä on oikeus päästä tietyllä logiikalla Jumalan valtakuntaan, että se saisi vallottaa meidät aina vaan syvemmin ja syvemmin, ja se saisi niin kuin kertoa meille syy ja todellisuuden myöskin tehdä päätöksiä siihen suuntaan kestävällä tavalla. Jeesus oli ihminen.
Näin me kuullaan monta kertaa. Jeesus oli ihminen, kun hän vaelsi maan päällä. Kun hän kantoi ristinsä, hän oli ihminen. Kun hän kuoli, hän oli ihminen. Ja sitten hän nousi 3. päivänä ylös. Tuosta tapahtumasta noin 40 päivää, niin hän nousi ylös taivaaseen. Tämä väite on hiukan harhaanjohtava. Jeesus ei vain ollut ihminen, vaan hän on sitä edelleen. Jeesuksen olemuksellinen, tämä Jumalana ja ihmisenä oleminen ei muuttunut siinä vaiheessa, kun hän nousi kuolleesta, vaan hän nousi kuolleesta ihmisenä. Hän myöskin nousi taivaaseen myöskin ihmisenä. Ja hän istuu Jumalan kaikkivaltia oikealla puolella, tuomitsee sieltä eläviä kuolleita myöskin ihmisenä. Eli hänen perusolemuksensa 100% ihmisenä ja 100% Jumalana ei ole muuttunut miksikään. Ja tämä on sellainen asia, joka ainakin mua kiehtoo aivan suunnattomasti. Että vaikka me ymmärretään ja me tunnustetaan ja meidän uskovaisina kristittyinä tuleekin tunnustaa se tosiasia, että me seuraamme Jumalan poikaa Jeesusta Kristusta, niin meidän uskon tunnustuksemme lähtökohta on se, hän sikisi pyhästä hengestä ja syntyi neitsyt Mariasta, ihmisestä. Ei hän niin kuin tavallaan siinä haudassa ollessaan tavallaan palannut jälkiä takaisinpäin ja sitten jotenkin se ihmisyys olisi kadonnut siinä välillä, vaan kaikki tämä on edelleen totta. Jeesus oli ja Jeesus on edelleen sama Messias, kuningas, Jumala ja ihminen. Hänen olemuksensa on tässä suhteessa täysin muuttumaton ja tähän Jeesukseen mä haluan yhä uudelleen ja uudelleen rakastua myöskin itse. Ei vaan pitää häntä jotakin semmoisena kiiltokuvahahmona tai kirkon alttaritauluna jossakin, vaan kytkeytyä häneen ja luoda hänen kanssaan joka päivä aina vaan syvemmän suhteen. Ja tähän meitä uskovaisia myöskin jatkuvasti kutsutaan. Ja mä oon halunnut ottaa tähän sellaisen raamatun kohdan, joka ei heti tule meille mieleen, että miten tätä kaikkea voi niin kuin vahvistaa. Johanneksen evankeliumin 12. luvusta jakeesta 12. Ja mä luen tämän UT 2020 käännöksen mukaan. Tuo on otsikoitu tässä näin, että riemu kulkue Jerusalemiin. Seuraavana päivänä levisi tieto, että Jeesus oli tulossa Jerusalemiin. Kaupunkiin oli kerääntynyt paljon väkeä ja ihmiset ottivat palmunoksia ja lähtivät Jeesusta vastaan. He huusivat, Hoosianna, siunattu se, joka tulee Herran nimessä, siunattu Israelin kuningas. Jeesus huomasi aasin varsan ja istuutui sen selkään, niin kuin oli kirjoitettu. Älä pelkää, tytär Sion, kuninkaasi saapuu aasin varsan selässä. Oppilaat eivät silloin vielä ymmärtäneet, mistä oli kysymys. Myöhemmin Kristuksen kirkastaminen sai heidät kuitenkin muistamaan, että näin hänestä oli kirjoitettu ja että näin hänelle tapahtui. Jeesuksen seurassa ollut joukko kertoi, mitä hän kutsui Lasaruksen haudasta ja herätti tämän kuolleista. Siksi kansa oli lähtenytkin Jeesusta vastaan, koska se oli kuullut, että hän oli tehnyt todisteeksi tällaisen ihmeen. Fariseukset sanoivat toisilleen, katsokaa nyt, emme mahda mitään. Koko maailma juoksee hänen perässään. Ja tämä viimeinen lause on tämän saarnan tärkeä lause. Silloin 2000 vuotta sitten, pääsiäisen aika on nyt mennyt ohi, tullaan palmusunnuntaina, joksi tätä päivää meidän kristillisessä pääsiäisen vietossa kutsutaan, kun Jeesus ratsasti Jerusalemiin, niin tämä tapahtuma oli äärimmäisen merkittävä monessakin mielessä. Useimmat historioitsijat pitää tätä kohtaa hyvinkin luotettavana, että on tapahtunut tällä tavalla. Tämä Jeesuksen reitti sinne Jerusalemiin tiedetään kohtuullisen hyvin. Ja ylipäätään pääsiäisen tapahtumista tiedetään, että näin ne on tapahtunut. Ei vain, että Raamattu on niistä kertonut, vaan Raamatun ulkopuolisia lähteitä, missä todellakin kerrotaan hyvinkin aika yksityiskohtaisestikin siitä, että millainen tyyppi tämä Jeesus oli. Siellä on erilaisia kuin esimerkiksi Josefus ja muut kumppanit, jotka on tätä avanneet. Ja tässä historian aikana, 2000 vuoden aikana, kun Jeesuksen elämä on tutkittu aika paljon, niin se on oikeastaan osoittanut meille, että tämä tapahtumasarja, joka palmusunnuntaina lähti liikkeelle, on ihmiskunnan
tulevaisuuden ja nykytilan kannalta kaikkein merkittävin yksittäinen tapahtuma. Tällaiset asiat kuin Snapissa tapahtuva tämmöinen striikin katkeaminen ei ole verrattavissa Jeesuksen uhrikuolemaan niin kuin historiallisena tapahtumana. Valitettavasti. Vaikka se pahalta tuntuukin. Jeesuksesta puhuttaessa hänessä ei näytä olevan itse asiassa mitään kauhean ihmeellistä, kun me katsotaan häntä niin kuin ihmisenä. Tavallisena israelilaisena miehenä, joka harrastaa huonekalujen valmistusta ja ovien asennusta. Asuu yksin kotona äitinsä ja ehkä nuorempien sisarusten kanssa. Ja sitten kun hän aloittaa julkisen toiminnan, niin hän alkaa Pietarin kämppikseksi. Ihan vaan näin niin kuin kuriositeettina, niin Pietarikin asuu vielä niin kuin äitinsä kanssa. Joo, että ei se veljet ole niin paha, jos äitinsä kanssa asuu vähän pitempään. Joo. Hänen tarinansa ei hirveästi eroa tavallisen ihmisen elämästä tuohon hetkeen asti, kun hän aloittaa julkisen toiminnan, ja tuohon hetkeen asti, kun hän ratsastaa aasilla kuninkaana ja messiana sinne Jerusalemiin. Ei siinä ollut mitään kauhean ihmeellistä loppupeleissä. Miksi tämä Jeesus, joka ei siis tällä tavalla katsottuna edusta mitään käsittämätöntä, itse asiassa yksikin historioitsija sanoi, että se oli semmoinen taikatemppujen tekijä, tämä Jeesus. Siis Raamatun ulkopuolinen kirjoittaja. Tällaisia on aina ollut. Tällaisia kapinoitsijoita ja muita. Näitä on aina ollut. Mutta mikä tekee Jeesuksesta niin ihmeellisen? Minkä ihmeen takia tänä päivänä on 2,4 miljardia ihmistä, jotka tavalla tai toisella syvemmin tai pinnallisemmin tunnustaa tätä Jeesus-todellisuutta? Minkä ihmeen takia? Minkä ihmeen takia sinä seuraat Jeesusta? Mitä Jeesus on sun elämässä saanut aikaan sellaista, että sä oot valmis uhraamaan jopa koko uskottavuutesi tämän Jeesuksen tähden? Mä olin 9 vuotta koulukiusattu ja osa siitä tapahtui ihan sen perusteella, että edustin tämmöistä vähän oudompaa uskonnollista ryhmää kuin helluntailaisuus. Joo. Kaikkein raskainta oli, kun mun isä innostui teetupatyöstä. Niin se teebussi istui siinä meidän pihassa. Kaikki kaverit, niin koulukaverit ja kaikki näki sen. Jeesus elää. Ihan voi näin niin kuin sanoa, että ei ollut ihan helppoa siinä vaiheessa sanoa, että on muuten samaa porukkaa. Että joo, jätä mut tuohon 2 kilometrin päähän. Joo. Mä uskon, että jokainen meistä, jotka varsinkin ollaan synnytty uskovaiseen perheeseen, jossa toteutetaan hengellistä elämää vähän syvemmin kuin vain joulukirkko, niin tunnistaa tämän ristiriidan siellä omassa lapsuudessa. Että minkä ihmeen takia mut on vedetty tällaiseen mukaan, kun siitä seuraa mulle välillä vähän haasteita. No, mulle kävi hyvin. Mä saan tänäkin päivänä seurata tätä samaa Jeesusta, eikä mitään sen suurempaa traumaa ole päässyt tuonne sydämeen jäätymään kiinni, vaikka välillä tosiasiallisesti on ollut tosi vaikeaa olla Jeesuksen seuraaja. Jeesuksen seuraamisessa ei ole siis kyse siitä, että kun sä tulet uskoon, niin sitten on, niin kuin kaikki on asfaltoitu ja ei siinä minkäänlaisia säröjä ja ne palmuoksat heiluu sulle niin kuin tasaisesti. Täytyy muistaa se, tämä on niin kuin se todellisuus tässä hetkessä. Mä oon nyt vähän huono markkinoimaan tätä Jeesusta, antakaa anteeksi. Mutta Jeesus ei koskaan luvannut ihmisille kauhean paljon, se on niin kuin syvemmin. Hän lupasi syntien anteeksi saamisen, se on todellisuutta. Ikuisen rauhan, sovinnon ihmisen ja Jumalan välillä. Nämä on ne keskeisimmät asiat, mitä Jeesus lupasi siellä positiivisella puolella. No mitä negatiivista? Te saatte turpaa minun nimeni tähden, teitä haukutaan, teitä kiusataan, teitä viedään oikeusistuinteen eteen, te ette saa missään rauhaa, teille tulee vaikeuksia, teidän rahat menee. Eli tavallaan se, että jos me ylimarkkinoimme tämä meille itsellemme sillä, että kun sä tulet uskoon, niin kaikki muuttuu niin kuin semmoiseksi marshmallow-meiningiksi. Ei muutu. Ja mä tekisin suuren vääryyden, että jos sä pohdit näitä uskon asioita, että se on ratkaisu sun niin kuin pankkitilisaldoon tai terveyteenkin, niin siihen minä en voi antaa sellaista lupausta, että kun sä täältä rukoushuoneesta tai kirkosta lähdet ulos muuttuneena, että myöskin sun pankkitilisaldo olisi pompannut jollakin miljoonalla ylöspäin. Ei tämä niin toimi. Uskossa Jeesuksen on kysymys paljon suuremmasta asiasta kuin meidän pankkitilisaldo tai meidän terveys.
Tuossa mainittiin Lasarus. Kun Jeesus ratsasti aasilla tuonne Jerusalemiin, niin se syy, minkä takia ihmiset tuli niiden palmuoksien kanssa sinne Jeesusta vastaan, oli osittain se, kun oli kuulleet, että hän oli herättänyt Lasaruksen kuolleista. Mutta tämä Lasarus, hän kuoli uudelleen. Hänelle pidettiin toisetkin hautajaiset. Ei Lasarus elänyt ikuisesti täällä maan päällä. Ei hän niin kuin kierrä seurakunnissa niin kuin todistamassa tästä tilaa. Hän on siellä taivaassa Jeesuksen luona. Kaikki kuolee. Valtava sanoma, mutta tässäpä se onkin, että kenen kanssa? Kenen kanssa? Kuka on siinä minun vuoteeni äärellä siinä vaiheessa, kun mä lähden tästä ajasta ikuisuuteen? Mä sain suorittaa siviilipalvelusta Jämsän terveyskeskuksessa ja se oli sellainen osasto, missä ihmiset niin kuin ootti niitä viimeisiä päiviä. Ja mä sain olla 8 ihmisen tavallaan sellaisen tilanteen lähellä, missä he ylitti tätä rajaa. 4 heistä oli ihan sitä, kun olin siinä, kun he siirtyi ajasta ikuisuuteen. Se oli mulle aivan 19-vuotiaana nuorena miehenä. Se oli aivan käsittämätön todistus, kun mä tiesin, että näistä oli pari uskovaisia, uudesti syntyneitä ihmisiä. Se oli valtaisa se ero, kun uskova, uudesti syntynyt ihminen ottaa siitä Jeesuksen kädestä kiinni ja vaihtaa johonkin toiseen todellisuuteen. Tapahtui sellaisia jännittäviä asioita sillä osastolla näissä yhteyksissä. Ja se vahvisti mulle sitä, että tässä on jotakin sellaista, josta mä en halua koskaan päästä kuitenkaan irti, vaikka välillä tämä on tosi vaikeaa. Eli miksi tämän Jeesuksen elämä on muuttanut niin tavattoman paljon kaikkea? Kun mä mietin sitä henkilökohtaisesti, niin mä törmäsin tämmöiseen kirjaan kuin Tuntematon Jeesus. Amerikkalainen filosofi, kristitty kirjailija Philip Yancey on kirjoittanut tämän, löytyy suomeksi kiinni, niin hän kuvaa Jeesusta meille aika epätyypillisellä tavalla ja myöskin merkityksessä. Me ollaan totuttu ajattelemaan Jeesusta aika usein tämmöisenä kiiltokuvamaisena hahmona. Tämmöiset alttaritaulut tai lastenraamattujen kuvitus tekee Jeesuksesta aika semmoisen pehmeän, kiharatukkasen, lempeän ja aika feminiinisenkin hahmo. Ja kun tämä on siinä mielessä aika ihmeellistä, että aika usein meitä kristittyjä syytetään juurikin siitä vahvasta tämmöisestä niin kuin patriarkaalisuudesta, eli miesvetoisuudesta ja semmoista maskuliinisuudesta. Nämä pehmeät puolet, mitä Jeesuksesta kuvataan aika usein taiteen piirissäkin, esimerkiksi tuolla 1400-1600-luvullakin nämä mestarit, niin on ihan totta. Sitä Jeesuksen pehmeää puolta, sitä sellaista kykyä empatiaan ja tunteiden näyttämiseen ja kaikkeen siihen, niin meillä miehillä olisi siinä paljonkin opittavaa tämän päivän Suomessa, aivan muuta. Mutta onko ne niitä täysin määrittäviä tekijöitä? Jeesus oli aika hurja kaveri välillä. Mun isä on myös kirvesmies eläkkeellä. Ja jos mä vertaan 2 puuseppää, mun isää ja Jeesusta, jos mä vertaan sitä nimenomaan sieltä lastenraamatun ja kiiltokuvia ja alttaritaulujen perusteella, niin kyllä mulle tulee sillä lailla mieleen, että ei kyllä tuo Jeesus tiedä yhtä, että miten päin sitä revalttia pidetään kädessä. Se ruuvinväänintä. Siis se kuvasto näyttää siltä välillä. Meidän täytyy löytää rehellisempi kuva Jeesuksesta. Meidän täytyy löytää sellainen kuva Jeesuksesta, johon jokainen meistä voi kiinnittäytyä sydämen, tunteen, tekojen, persoonallisuuksenkin tasolla. Löytää Jeesuksesta myös sellaisia puolia, jotka ei välttämättä meidän silmille hyppää joka tilanteessa. Siksi meidän on puhuttava Jeesuksesta kokonaisuudessaan sellaisena kuin hän on, poistamatta tai lisäämättä siihen yhtään mitään. Oltava sen kanssa rehellisiä. Myöskin sen kanssa, mitä Jeesus opetti. No, mitä tästä Jeesuksesta voidaan sanoa? Tällainen itse asiassa Skifin isäksikin sanottu H.G. Wells, ateisti, sosiaalisti, on sanonut tällä tavalla. Yli 1900 vuotta myöhemmin tällainen historioitsija, siis itsestään puhuu, joka ei edes nimitä itseään kristityksi, saa havaita, että kuva keskittyy vastustamattomasti tämän tavattoman merkittävän miehen elämään ja olemukseen.
Kun historioitsija arvioi yksittäisen ihmisen merkittävyyttä, hän kysyy, mitä kasvavaa hän jätti jälkeensä. Saiko hän ihmiset ajattelemaan uudella tavalla ja oliko niillä ajatuksilla elinvoimaa vielä hänen jälkeensäkin? Näin mitattuna Jeesus on numero 1. Tämä kaveri ei siis usko Jeesukseen minä Jumalana. Hän on darwinisti. Ollut siis kuollut kyllä jo tähän päivään mennessä. Olisiko oikeasti niin, että näillä pyhäkoulutarinoilla olisi ollut lopulta sellainen vaikutus, että me sen tänä päivänä näemme ympäri maailmaa, jossa 1/3 maailman väestöstä leimaa itsensä kristityksi. Olisiko se tullut pelkästään sen vaikutuksesta? Oisko? Ei varmasti. Nimittäin ihmisiin vetoaa Jeesuksessa monenlaiset erilaiset piirteet. Toisiin vetoaa juuri se, että kun hän ottaa lapset syliinsä, siunaa heitä ja sanoo, että älkää estäkö heitä. Se on tosi arvokasta asiaa. Tai se tilanne, kun Martta ja Maria on siellä samassa tilanteessa. Martta tekee kaikenlaista työtä, että Jeesuksen olisi hyvä olla, tuo ruokaa pöytään ja mitä milloinkin. Ja Maria vaan kuuntelee jalkaan juuressa. Ja Jeesus sanoo, että älä nyt puutu Marian tekemisiin, että hän on valinnut hyvän osan. Tai sitten, kun Jeesus hikoilee verta Getsemanessa. Tai se tilanne, kun hän tekee nuorista ruoskan ja ajaa kaikenlaiset kaupustelijat ulos temppelistä. Tai se tilanne, kun hän on siellä pääsiäisjuhlilla, niin hän menee sen viikunapun äärelle ja toteaa, että sillä on hedelmä, niin kiroaa koko viikunapu ja se kuivettuu siihen paikkaan. Jeesuksessa on niin valtavan paljon erilaisia puolia. Tai sitten se, että kun hän menee häihin, hän takaisee pikkusen viiniä niihin juhliin. Että se on onhan tämä aivan käsittämätöntä, mitä kaikkea Jeesuksesta löytyy. Ja sitten joku sanoo, että ei sillä nyt ole mitään merkitystä. Satuhahmo. Ei ole. Ei ole. Jeesuksen elämä yksittäisenä historian hahmona on eniten tutkittu tieteen historiassa. Raamattu. Mulla on täällä ihan kirjaversiokin ihan todistuksena sille, että näitäkin vielä löytyy, ettei netistä tarvitse kaikkea lukea. Kun me mietitään tätä Jeesusta ja tätä kirjaa Raamattua, sitä on yritetty tuhota. Sitä on yritetty vääntää sellaiseksi, mitä se ei oikeasti ole. Tämmöinen kaveri tuolla itänaapurissa aikoinaan sanoi, kun Joosef Stalin, että hän hävittää Raamatut Neuvostoliitosta kokonaan. Kun Neuvostoliitto kaatui, niin ei siellä koskaan ollutkaan niin paljon raamattuja kuin se hajotessa. Ja suomalaiset teki tässä hyvää työtä, salakuljetti raamattuja, minkä ehti. Meillä oli itse asiassa salakuljetuskoulu, missä opetettiin piilottaa autonrakenteisiin tuotteita, joita voidaan salakuljettaa tuosta rajan yli. Aika tämmöistä Escobar-meininkiä, etten sanoisi. Joo. Siis miettikää, mitä tämä on saanut aikaa. Miettikää, 2000 vuotta on kulunut ja kristinuskoa, tätä Jeesusta on yritetty tuhota. Jeesusta on tutkittu siinä mielessä kriittisesti, että Raamattuakin, että yritetään todistaa, että se ei pidä paikkaansa. Mutta vähintään yhtä paljon, ellei enemmänkin on myöskin löydetty todistusaineistoa sen paikkansa pitävyydestä, johon me voidaan tarttua. Esimerkiksi arkeologian avulla, tekstikriittisyydellä, kaikella mahdollisella on yritetty löytää tämmöisiä niin kuin järjellisiä perusteluja tarttua tähän Jeesukseen kiinni. Onko meidän mestari Jumala? Onko hän myöskin samalla historiallinen hahmo? Ja molempiin me voimme vetää täpän, että kyllä on. Jeesus asetti itsensä eräänlaiseksi vedenjakajaksi. Ja nyt tulee sinulle tärkeä sanoma, joka pohdit tätä, että haluatko seurata Jeesusta tai lähteä seuraamaan häntä ensimmäistä kertaa. Jeesus asetti itsensä meille eräänlaiseksi vedenjakajaksi. Niin kuin tämä tuntematon Jeesus-kirjan kirjoittaja sanoo, hän ensin siteeraa Raamattua Luukkaan evankeliumista näin. Minä sanon teille, joka tunnustautuu minun omakseni ihmisten edessä, sen on ihmisen poika tunnustava omakseen Jumalan enkelien edessä. Luukas 12 ja 8 sanotaan näin. Toisin sanoen, iankaikkisen kohtaloni ja myös sinun kohtalosi ratkaisee se, miten ajattelen Jeesuksesta ja miten reagoin hänen sanoihinsa. Ja nyt tässä tulee
ehkä tämän mun saarnan tärkeimpiä lauseita. Ihminen, joka on kuullut nyt tämän sanoman Jeesuksesta, että hän haluaa antaa sinulle sinun syntisi anteeksi, että sinulla olisi se pääsylippu Jumalan valtakuntaan, saisit rauhan sydämeen ja se koko sun syntiongelma, siihen liittyvä paha olo, otetaan niin kuin Mertsi täällä kuvasi, niin kuin olisi otettu kahvasta kiinni ja se vedetään pois päältä. Mulla on ihan samanlainen kokemus muuten, kun mä tulin uskoon. Että aivan niin kuin olisi otettu semmoinen jäätävä säkki päältä pois ja olo sille jännittävällä tavalla keveni. Jos sä haluat kokea tätä ihmeellistä, niin sun täytyy ottaa silloin tämä tarjous, jonka Jeesus, siis en minä, vaan jonka Jeesus esittää. Usko minuun. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ja niin kuin Luukkaan evankeliumissa Jeesus sanoo, joka tunnustautuu minun omakseni ihmisten edessä. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Eli kun sä saat sydämen tasolla kytkennän tähän Jeesukseen, niin tapahtuu semmoinen oikeudellinen muutos, että sä siirryt sieltä Jumalan vihollisleiristä Jumalan omaan leiriin, eli tapahtuu se vanhurskautuminen. Sä saat synnit anteeksi. Susta tulee Jumalan ajattelutavassa ja näkökulmasta synnitön Jeesuksen tähden, kun sä otat tämän Jeesuksen vastaan. Saat synnit anteeksi. Ja silloin se astuu voimaan uudesti syntymisen ihmeenä, kun suun tunnustuksen kautta sä julistat itsestäsi ulos tämän uskon. Jolloin se syntyy merkitykselliseksi, se tulee julkiseksi. Ja se asettaa myöskin ihmisten edessä sinut pikkusen eri asemaan. Ja tässä on se riski, tähän liittyy se riski. Suurin osa ihmisistä voi sydämessään tavallaan sanoa Jeesuksena, voin mä ottaa sut salaa vastaan. Mutta tämä Raamatun kohta on siinä mielessä todella haastava. Että olenko minä myöskin valmis tunnustamaan tämän uskoni ihmisten edessä. Koska näyttää siltä, että Jeesus oli aika vakavissaan sanoessaan, sen ihmisen poika on tunnustava omakseen Jumalan ja hänen enkeliensä edessä. Ja tämä sama Raamatun kohdan ympäröivä konteksti sanoo, että ellei näin tapahdu sitä sun tunnustusta, niin Jeesuskaan ei voi tunnustaa ihmistä omakseen Jumalan ja hänen enkeliensä edessä. Jeesus oli näissä asioissa hyvinkin tarkka. Hän ei tehnyt kompromisseja. Siksi mekään emme voi tehdä, kun me olemme kuulleet tämän sanoman Jeesuksesta, niin emme voi tehdä välimallin ratkaisuja. Jos sulle tarjotaan niin kuin Bentleytä, niin ethän sano ladaa suostu. Eihän se niin mene. Ja tässä on nimenomaan kyse nyt sitä Bentleystä, alleviivataan nyt siitä. Että ota se koko hoito vastaan. Koska sellaisella puolittaisella ratkaisulla sulle jää siitä uskon elämän voimastakin osa puuttumaan. Tämä on kaikki tai ei mitään juttu. Näin se vaan on. Mä en voi tarjota sulle sellaista uskon elämää, joka on puolittainen ratkaisu. Mä oon kokeillut sitä ja se ei toimi. Se ei toimi. Tästä näkökulmasta käsin me emme voi jatkaa sillä ajatuksella, että Jeesus typistettäisiin joksikin kiiltokuvaksi, eräänlaiseksi ehkä lasten hempeäksi iltasaduksi tai joksikin tämmöiseksi niin kuin kulttuurikristillisyyden hahmoksi tai humanistisuuden tämmöiseksi niin kuin sankaripojaksi. Että otetaan niin kuin Jeesukselta kaikki hyvä opetus, mutta sitä pelastusta no ei se nyt ole niin tarkkaa. Me ei voida lähteä sille tielle. Jeesus on maailmankaikkeuden kiistaton kuningas ja vain hänen luvallaan ja ansioillaan me voimme päästä hänen valtakuntaansa. Ei mitään muuta vaihtoehtoja tässä ei ole. Raamattu on tästä täysin selkeä. Kristikunnan historia, kaikki herätykset, kaikki puhuu tästä samasta. Sanoma ei ole muuttunut miksikään, sukupolvet vaihtuu ja tätä sanomaa julistetaan edelleenkin. Ja jokainen ihminen, joka tämän sanoman kuulee, joutuu tekemään sen valinnan, tartunko minä tähän Jeesukseen vai en. No miten sä voit tutustua tähän Jeesukseen paremmin? Mulla on tuolla Kauhajoella, mulla on jäänyt sinne, kun mä olin pari vuotta sinne siellä pastorina, niin jäi muutamia ystäviä, joita mä voin sanoa ystäviksi. Mä en tiedä, kutsuuko he minua ystäviksi, mutta he voi sitten, Markus tuolla pyyhkii kyyneleitä. Kun mä tein siellä nuorisotyötä ja mä kohtasin aika nopeasti siellä tämmöisen hahmon Kauhajoella kuin Koiviston Mertsi. Aivan mahtava tyyppi. Voi vitsi, mä tykkään
tuosta kaverista, niin hänellä oli tapana ohjata uusia uskovaisia lukemaan ensimmäisenä useaan otteeseen evankeliumit läpi ennen muuta Raamattua. Ja tässä on niin kuin aika hyvä logiikka. Jos sä haluat löytää uskottavan lähteen Jeesuksesta, lue ne täältä Raamatusta järjestyksessä, Matteus, Markus, Luukas, Johannes. Sitten kun sä oot lukenut ne läpi, niin luet uudestaan. No mä kysyin sitten niin kuin Mertsiltä, no kuinka monta kertaa uuden uskovaisen tai kenen vaan pitäisi niin kuin tehdä tämä? No 20 kertaa putkeen. Nimittäin evankeliumit on kaikkein paras ja uskottavin lähde tutustua Jeesukseen. Myöskin arvioida kriittisesti sitä, että voidaanko tuohon tarttua vai ei. Ja tee se päätös. Tutustumalla Jeesukseen tutustut Jumalaan ja hänen valtakuntaansa. Jeesus kutsuu sinua olemaan hänen seuraaja silläkin hinnalla, että sinulle tulee siitä vaikeuksia. Siitä saattaa tulla sulle vaikeuksia esimerkiksi työssä, ehkä avioliitossa, jopa sukusikin keskellä. Tämä kuulostaa todella kovalta hinnalta, mutta Jeesus antaa sinulle vastalahjaksi jotakin suuremmaista, iankaikkisen elämä. Hän antaa sinulle kaikki sinun syntisi anteeksi ja saat todella tuntea, miten elämäsi muuttuu tämän Jeesuksen ansiosta. Jeesuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja tämä valta näkyy ennen kaikkea siinä, että hän ottaa yksittäisen ihmisen elämän ja muuttaa sen aivan kokonaan. Varas lakkaa varastamasta, juoppo juomasta, uhkapelaaja pelaamasta, valehtelija valahtelemasta, rikkinäinen saa sieluunsa eheyden ja parantaapa hän vielä sinun sairautesikin. Kaikki tämä kietoutuu siihen todellisuuteen, että haluatko seurata tätä Jeesusta ja tunnustaa hänet kaiken yläpuolella olevaksi persoonaksi sinun elämässä. Ja tämä on se kysymys, minkä mä haluan tähän loppuun jättää. Ja nyt rukoilla. Hetki. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että sä eräänä päivänä päätit, että sä lähetät sun rakkaan poikasi Jeesuksen Kristuksen tähän maailmaan, ihmisten keskelle, julistamaan ilosanomaa, että sinun valtakuntasi on tullut lähelle. Ja että minulla ja jokaisella meistä on mahdollisuus tulla tämän valtakunnan kansalaiseksi. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että tämä uskon todellisuus, tämä kaikki mitä me ollaan tänään saatu kuulla, sinun rakkaan poikasi Jeesuksen Kristuksen työstä meidän edestämme, se on voimassa tänäkin päivänä. Kiitos siitä, että mä saan pyytää tähän hetkeen niille ihmisille voimaa, jotka tämän asian kanssa tavalla tai toisella nyt juuri kamppailee. Saattaa olla niin, että joku miettii, että mä en enää tämän illan jälkeen enää halua tätä Jeesus-juttua harrastaa. Tämän illan jälkeen tai tulevina päivinä mä jätän nämä kuviot ja menen jotakin toista kohti. Herra, mä pyydän sitä, että sä puhuisit näille ihmisille erityisellä tavalla sitä rakkautta, sitä hyvyyttä, kaikkea mitä sä oot, Herra, jo vuodattanut heihin tähän päivään mennessä. Ja vakuutat, Herra, sinun pyhän hengen voiman kautta, että vielä kannattaa kääntyä sinun puoleesi, Herra Jeesus. Ja sinulle, joka mietit, että haluatko lähteä seuraamaan Jeesusta, et ole koskaan sitä aikaisemmin tehnyt, tai oot tehnyt jo aikaisemmin sellaisen päätöksen, että nämä Jeesus-jutut riittää. Jokaisella teistä on mahdollisuus tänä päivänä tulla Jeesuksen rakastavien kasvojen eteen. Sanoa hänelle, Jeesus, anna mulle mun synnit anteeksi. Pese mun sydän puhtaaksi. Ota minut sinun valtakuntasi kansalaiseksi ja korjaa minun välit taivaallisen Isän kanssa. Anna minulle minun syntini anteeksi. Rakas taivaan Isä, mä haluan pyytää sitä, että sä annat voiman. Sä annat voiman uskoa. Sä annat voiman ja kyvyn kääntyä sinun puoleesi, Herra Jeesus. Kiitos siitä, että kenenkään ei tarvitse täältä lähteä ilman pelastusta. Vaan kiitos elävä Jumala, että jokainen, joka tätä janoaa, sen myös saa Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja nyt tehdään, mä ehkä nyt otan pikkusen tässä, en tiedä otanko pahasti, mutta ilmeisesti on niin, että voisi tulla bändi soittaa tänne. Joo, tulkaa vaan. Kun tämä eka laulu tässä alkaa, ja sä kuulit tämän sanoman Jeesuksesta, kertoi se sulle mitä tahansa, mutta jos sulle tuli tarve laittaa asioita kuntoon,
Tarve antaa elämäsi Jeesukselle ekaa kertaa. Uudistua sun uskossa. Kytkeytyä uudelleen tähän mahtavaan persoonaan Jeesuksen Kristuksen. Niin tossa on tommonen etupenkki. Tuu rohkeasti siihen. Kaikki täällä suunnilleen tietää, mitä se on tulla tänne eteen julkisesti. Mutta me ollaan sun puolella. Sun ei tarvitse pelätä mitään. Täällä on ammattilaisia sun kanssa rukoilemassa. Ja me halutaan taluttaa sut Jumalan valtakuntaa. Se on se juttu, minkä takia me ollaan täällä. Ei sen takia, että minä tai Mertsi tai Amanda tai Kaipiotkaan saisi loistaa, vaan se, että Jeesus saisi loistaa sulle. Että Jeesus saisi vallottaa sun sydämen. Niin tuu tänne eteen ja laitetaan ne asiat kuntoon. Me autetaan sua. Ja Jeesus rakastaa sua. Teitpä sen tämän asian kanssa mitä tahansa. Niin Jeesus rakastaa sua silti ja haluaa puhutella sulle jatkossakin. Amen. Joo, tosiaan avataan tässä alttari, että jos rukouspalvelua tai jutella jollekin, niin tässä tämä eka rivi, teidän oikea mun vasen, on auki ja myös tässä on itse alttari. Että jos jokin pohdituttaa sua tai jos sä mietit, että onko Jeesus mun juttu, niin älä jää yksin pohtimaan, vaan tuu juttelemaan. siitä, että me on saatu tänään kokoontua tänne Isä sun kasvojen eteen. Niin kuin me tuossa kuultiin, niin Isä, sä oot valmiina ottamaan niitä askeleita meitä kohti minä hetkenä tahansa. Se vaan vaatii sen, että me itse otetaan se askel Isä sua kohti ja sanotaan, että Isä, mä haluan tulla sun omaksi. Ja sä oot ilomielin meitä vastassa. Kiitos Jeesus siitä,
että sä oot tänään täällä. Että me saadaan kulkea, Isä, sun rakastavissa käsissä. Noustaanko kaikki ihan ylös seisomaan? Täällä tulee biisin sanat tänne screenille. Jos on tuttu biisi, niin laula ihmeessä mukana. Jos ei ole tuttu, niin voit oikein vaan kuunnella näitä sanoja. Verelläsi minut puhdistit, syyttömyyteen mut puetit. Edessäsi polvistun ja omaksesi antaudun nyt kokonaan. Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, elämäni sinulle kuuluu nyt kokonaan. Verelläsi minut lunastit, perillisekses korotit. Kuninkuutes ikuinen ei horju, vaikka joskus epäilen. Se pysyy